Nyt kun alkaa toinen kausi täällä Vantaalla, niin onko se vaikuttanut jotenkin sun omaan valmistautumiseen? No kyllä tietenkin nyt pystyy paremmin vähän noita pelaajia valikoimaan ja tietää viime kauden pelaajistosta, että mihin he pystyy ja mihin osa-alueisiin pitää kiinnittää huomioon. Kyllä niin kuin sanotaanko, että vuosi sitten tässä tilanteessa oli aika ummikko, että on siinä mielessä ollut paljon helpompi työskennellä nyt tämän kauden osalta. Pieniä muutoksiakin organisaatiossa on tullut, niin ilmeisesti tässä kuitenkin positiiviseen suuntaan ollaan koko ajan menossa. No kyllä mä näen, että kaikki mitä tässä tulee tapahtumaan, että vaikka Myllerys on kova ollut tässä kevään aikana ja monia asioita on jouduttu tässä muuttaan pakon sanelemana, niin ollaan kuitenkin menossa oikeaan suuntaan ja joukkueen rakentaminen on vielä sillä vaiheessa, että muutamia hyviä kiinnityksiä nyt saatiin tässä ja se homma jatkuu ja elää tavallaan omaa elämänsä siellä, että koitetaan saada semmoisia pelaajia, ketkä tänne haluaa tulla ja ketkä sopii meidän profiiliin. Mutta niin kuin sanoin, niin positiivisempaan suuntaan ollaan kyllä joka sektorilla menossa. Tässä tosiaan tiistaina julkistettiin 8 pelaajasopimusta. Niissä oli 5 jatkosopparia ja sitten 3 tuttua kaveria tosin tuolta A-junioreiden puolelta. Minkälaisia mietteitä näistä soppareista? No ne oli pelaajia, ketä haluttiin tähän ja tietyllä tapaa runkoa rakennetaan heidän varaan. Ja siinä on myös seuran omaa tulevaisuutta näiden nuorten sopimusten muodossa. Pojat on omalla esimerkillään työnteolla ansainnut kyllä kaikki sopimuksen, että ihan niin kuin semmoisia kiinnityksiä tosiaan mitä haluttiin. Ja varmasti aika isoja mestistasollakin ajateltuna esimerkiksi tämä, että Artem Josavo saatiin pidettyä Vantaalla. No äärimmäisen kova kiinnitys mun mielestä, että varmasti olisi kelvannut jokaisen mestisjoukkueeseen kyllä, että hieno homma, että valitsi meidät. Ja sitten myös Aleksi Rekonen, jolla oli semmoinen noususuhdanteinen kausi. Joo, tarvii muistaa, että ensimmäinen miesten kausi, viime kausi hänellä. Oikeastaan tässä kesällä on näkynyt se nouseva trendi, mikä tosiaan viime kaudella joulun jälkeen hänellä oli, on näkynyt tässä kesäharjoittelussa. Kovat odotukset hänen suhteen. Tuossa vähän sivuttiinkin jo aihetta, mutta tämä joukkueen rakentaminen, niin missä vaiheessa sä näet, että tällä hetkellä mennään? No ihan hyvässä vaiheessa, että ihan maltilla ollaan kyllä menty ja haluttu semmoisia pelaajia, jotka haluaa tänne tulla, että se on kuitenkin se tärkeä juttu, että ketään ei väkisin haluta tänne ja nämä on kaikki sitoutuneita tähän tulevaan projektiin ja juuri semmoisia, ketä haluat. Jatkuuko Jokereiden kanssa yhteistyö millä tavalla? No kyllä se on jatkunut ihan tiivinä tässä läpi kesän, että siellä on hyviä nuoria pelaajia, jotka varmasti tulee täällä myös pelaamaan. Ja se ajatus siitä, että se vaihtuvuus ei olisi niin suuri, mitä se on viime vuosina ollut, niin sitä pyritään koko ajan niin kuin saamaan oikeaan suuntaan. Että viime vuonna oli paljon loukkaantumisia Jokereiden päässä, niin siitä oikeastaan johtui se pelaajien kierrättäminen, että ihannetilanne olisi semmoinen 30-35 pelaajaa kauden aikana meidän rosterissa, että se olisi tavoite tälle kaudelle ja näin ollaan puhuttu myös sinne Jokereiden suuntaan, että silloin se palvelee kaikkia parhaalla mahdollisella tavalla. Tietenkin tästä Korea-kuviostakin sitten sen verran, että missä vaiheessa sieltä suunnasta on tänne pelaajia tulossa? No varmaan pitäisi itse käydä siellä paikan päällä, että olin tuossa keväällä Budapestissa katsoa noita A-divisioonan MM-kisoja ja tietynlainen kuva heistä on ja kyllä se kärki siellä on hyviä pelaajia, mutta tosiaan niin varmaan tuossa kesän aikana lähden käymään siellä ja valitaan sitten niin kuin viisaasti ne, ketä tänne otetaan ja ketkä sopii meidän juttuun, mutta kyllä pelaajien taso on niin kuin hyvä, että sitä ei tarvitse niin kuin pelätä, että sieltä tulisi jotain niin kuin heikkoa tasoa, vaan kyllä niin kuin kuitenkin kyseiset kisat, mitkä he pelasivat Budapestissa, niin siellä oli kovia maita vastassa ja tasaisia pelejä, niin kyllä he pystyvät niin kuin haastamaan. Toki se,
sopeutuminen täällä, miten se menee, siinä on monta kysymysmerkkiä, mutta sen takia täällä ollaan, että he oppisivat ja me varmasti opitaan myös heiltä, että sitoutumisesta ja urheilullisuudesta ei varmasti jää kiinni, että se on sitten meidän tehtävä opettaa heidät niin kuin pelaan tätä peliä sillä lailla, mitä täällä Euroopassa Suomessa tehdään. No jos sulla on semmoistakin reissua vielä tiedossa, niin kerkeekö päävalmentaja pitämään ollenkaan kesälomaa sitten? No, otetaan se reissu loman kannalta. Kyllä tässä on tässä on ihan varmasti riittävästi aikaa, että ei jää siitäkin. Jätkät lähtee tässä kohta omatoimiselle jaksolle ja sitten kun treenit taas jatkuu, niin onko silloin jo sitten enemmän selvillä, että millä joukkueella sitten lähdetään jo, kun mestiskausi alkaa? No kyllä tarkoitus olisi, että sitten kun tullaan lomilta, niin siinä olisi se ydinrunko kasassa ja riittävä määrä pelaajia. Ja toki sitten, jos pitää tarkistaa tilanne, että tarvitaanko jollekin pelipaikalle täsmähankintoja. Mutta uskoisin, että kun tullaan siinä heinä-elokuun vaihteessa, niin joukkue olisi aika pitkälle kasassa ja se perusrunko olisi siinä vaiheessa kasassa. Että sitä on sitten helppo lähteä vielä rakentamaan siinä vaiheessa.